pitkästä. Aina pitäisi täällä käydä näyttää tää campaign difficulty, mutta mä ikinä muista. Katsotaan alkuvideo ihan vaan, koska tää ei tule osaksi aikaa. No ei kyllä katsota. No katsotaan. No ei kyllä katsota. En mä jaksa. Just oli tänään puhe tuosta Spyro Reignited runeista ja nimenomaan Spyro 3 prosentista, niin kyllä mä siinä niinku mietin, että mulla on Spyro 1, ei kun siis 3 enipersentti, niin attemptit on jotain 80. Ja se on varmaan niinku ehkä eniten attempteja. No en tiedä onko eniten. No joo, siis jossain geenissä on enemmän. Mutta siis niinku, se on yksi isoimmista määristä, mitä mulla on. Ja sit niinku, mitä silloin on saavutettu, niin se on päästy sieltä. Eka oli yli 107 ja olen vaan päässyt 59. Rexar oli itse asiassa, Rexar on se mun vertailukohta siinä, koska Rexarilla oli suunnilleen samat, se oli jotain 80 kanssa. Ja Rexar on päässyt 10 sub 50. että joo. Siinä on vähän eroa, että kummas on niin kuin oikeasti oppinut sitä peliä ja miten saanut aikaa alaspäin. Ja Spyron pitäisi olla vielä se peli, jossa on niinku valmiit routit keksitty, ettei tarvinnut itse keksiä. For Subutai's strategy to be effective, he needed to spring his trap before the Rus recovered from their long pursuit. He sent his most fearsome Mangadai horse archers to draw the Rus quickly towards the ambush site. These highly skilled warriors could fire their bows rapidly while riding at speed. The Mongol provocation was effective, and the Rus hastily pursued. Tässäkin eli joku Achievi, täällä menetään yhtään Horse Archeria, mutta no vauhtistrateilla se ei taida onnistua. Mulla ei oo sitä siis vielä. Se taas olla tyyli ainoa mongolikampanja Achievi, joka puuttuu. Vihu on tossa noin, voitteko mennä? Mut vihu ilmestyy kohta. Melkoista. Melkoista. 1500 maks. Joo. On sulla paljon enemmän kuin mulla. No kauhean matalat niinku pelikauntit ylipäätään.